Bir de Mene. İyi abi. Okay. Oliko se tulossa sinne syömään? Sydäntä lähellä ovat autot, rakentaminen, tähtitiede ja mikrobiologia. Mitä tässä tapahtuu? Otetaan vielä yhdet löydyt. Ei pitää lähteä kohta. Joo. Hetkinen. Olette edelleen jonossa. Isä, voisi se käydä kuittaamassa? Mitä helvetti? Empathy, a young man who's losing his sanity. They're shouting, and I don't think it's fair. But maybe that's a way of telling that they care. Rauhallista ruokahetkeä edeltää usein vilkkaat vaiheet. Myyjä Mikko tilaa langattomia laitteita valmistajalta ja palauttavat tuotteensa. Menestysdiilin voi sopia fiilikselläkin. Kyllä, sitä kiinteistökauppaa syntyy, kun tekee kaiken itse. Mutta parempia kauppoja tekisi tiedolla ja palvelulla. Moi! Päivää! Vieläkö ehtis tähän asuntokaupat? Poliisi, koilas! Pidä poika päällään, ha? Jyväskylä! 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 200 euron! Oliks hänen lääkitys ihan kunnossa? Pitsö! Niin, joo, mä ymmärrän kyllä, muumit voi olla todella pelottavaa, kun siellä on niitä mörköjä ja luonnonmullistuksia, noitia ja